Antti Toivonen, otetaan tähän väliin tämmöinen kuukausikatsaushaastattelu. Heti kärkeen kiinni yleisömääriin, keskiarvotavoite 3450 ja otteluissa on käynyt nyt 3218 keskiarvolta, niin mitä ajatuksia näistä lukemista? No, ajatukset herättää siten, että ollaan hyvällä kasvun uralla, että aloitettiin hivene verkkasilla yleisömäärillä, sanoisiko oikeastaan koko Suomessa ja muillakin liigapaikkakunnilla, mutta selvästi niin kuin liigakiekon kiinnostavuus on lähtenyt hyvään nousuun ja sitä kautta me ollaan päästy myös niin kuin kasvattaa meidän yleisömääriä siihen suuntaan, missä meidän tavoitteet on. Tällä hetkellä ollaan siellä yli 3200 keskiarvossa ja suunta on oikea ja jos me jatketaan tällä tavalla, niin me ollaan menossa sinne meidän targettiin. Miten kausikorttimyynti meni ja ollaanko niihin lukemiin tyytyväisiä? No pikkasen yli oman tavoitteen ollaan tällä hetkellä, mutta ehkä pikkasen erityyppisiä, pikkasen edullisempia kortteja myytiin, että keskihinta ei ollut ihan niin siinä, niissä lukemissa, eli sitten taas siinä pikkasen jäätiin tavoitteesta. Kokonaisuuteen voisi sanoa, että ollaan ihan ok tilanteessa ja tietysti myyntiä jatketaan vielä tämä koko loppuvuosi ja koitetaan tuohon jouluun rakentaa vielä hyvää kampanjaa, että sitä kautta saadaan vielä sitoutuneita asiakkaita meidän tapahtumiin. Mikä on kerhon taloudellinen tilanne ylipäätään ja miten alkukausi on taloudellisesti lähtenyt liikkeelle? Jos katsotaan pikkasen perspektiiviin, niin tuossa oli vaikeita koronavuosia niin meillä kuin muuallakin Suomessa ja sitä kautta kuitenkin pystyttiin turvaamaan pitkässä juoksussa, eli lähdettiin niin sanotusti puhtaalta pöydältä tähän kauteen. Nyt on tehty vahvoja satsauksia, me ollaan investoitu halliin, mutta myös ollaan tehty satsauksia, ollaan nostettu pelaajabudjettia ja halutaan päästä takaisin kasvu-uralle, jotta me pystytään jatkamaan näitäkin satsauksia. Meidän liikevaihto on alkuvuodesta kasvanut noin 20%, eli me ollaan oikealla tiellä, mutta paljon on vielä matkaa jäljellä ja meidän pitää vielä nostaa niin sitä äsken puhuttua meidän yleisökeskiarvoa kuin muutakin myyntiä. Meidän kumppanimyynti menee kuitenkin edellä edelliskautta, että sinne se kasvu ollaan pystytty toteuttamaan jo. Mutta niin kuin sanoin, matka on vielä nuori ja paljon on matkaa jäljellä, mutta jos me säilytetään tämä kasvuura, niin meillä on niin kuin mahdollisuudet ja me ollaan menossa sinne meidän yli 6 miljoonan liikevaihtotavoitteeseen. Teimme kumppaneiden kanssa tempauksia, jossa KK-otteluun pääsi Kympilä istumapaikoille. Miten tämä tempaus onnistui taloudellisesti ja ollaanko tätä mahdollisesti monistamassa? No oli kyllä erittäin hieno ottelutapahtuma ja väkimäärä ja kiitos kaikille kumppaneille ja asiakkaille ja ihmisille, jotka saapu halliin. Tämä oli mun mielestä oikein oiva tempaus ja sitä kautta saatiin niin kuin kynnys madallettua halliin tulemiselle. Ja mahdollisesti tällaisia voi tulla lisää, että kyllä ainakin jätti meille hyvän maun ja oli myös niin kuin taloudellisesti erittäin hyvä ottelu. Että kyllä tämän tapaisia uusia niin kuin avauksia tarvitaan myös tulevaisuudessa. Meillä pyöritään lisäksi kerhoravintolaa sekä Aulangon Everestin klubiravintolaa. Miten ravintolaliiketoiminnalla on mennyt? No, ravintolaliiketoiminta, jos ottaa kantaa tuohon Everstiin vaikka vähän alkuun, niin me ensimmäinen vuosi Aulangon Everstin ravintoloitsijana. Vähän haasteellinen golfkausi, alkukesä oli erittäin huono ja golfkentät oli vähän niin kuin kunnollisestikin niin kuin takamatkalla sanotaan verrattuna edellisiin kausiin ja kierrosmäärät ei ihan niin hyviä ollut kuin oltaisiin odotettu. Mutta siitä niin kuin tavallaan kesän aikana päästiin sielläkin hyvään kasvuun ja ensi kaudella me jatketaan siitä, että meillä on hyvät pohjat ja ollaan opittu siellä paljon asioita ja tehdään varmasti tiettyjä asioita vähän toisella tavalla, mutta muuten jos katsoo isommassa kuvassa, niin ravintolatoiminta on hyvällä kasvu-uralla myöskin, eli lounasravintola, kävijämäärät kasvaa koko ajan. Ei vieläkään olla niissä, meillä kävi yli 250 lounaskävijää päivittäin kerhoravintolassa ennen isoja sulkuaikoja. Vielä ei olla niissä lukemissa, mutta ensin pitää pystyä pääsemään just tälle kasvun uralle, jotta sä pystyt palautumaan sinne niille lukemille ja mitä me tavoitellaan kuitenkin pitkässä juoksussa. Täällähän on alettu puhumaan vähän halliremontista tulevaisuudessa, niin onko asiat sen osalta jotenkin edenneet? No joo, kyllä siinä viime aikoina on käyty aktiivistakin keskustelua sen ympärillä ja
kaupunki on tehnyt varauksen liikuntahalleille siten, että aitoa suunnittelu päästään viemään eteenpäin ensi vuoden aikana. Halli vaatii tiettyjä teknisiä saneerauksia, jotka on niin kuin pakollisia käyttöremontteja, että pystytään pitämään sitä käyttökunnossa. Mutta lisäksi se tarvii tosi paljon pohdintaa energiatehokkuuden kautta. Että rakennus ei ole tämän päivän määräyksillä riittävän hyvä ja se ei niin kuin nykynormistoon ole oikein niin kuin tällä hetkellä sopiva, vaan sitä pitää pohtia tosi hyvin, että miten me pystytään sitä energiatehokkuutta tuottaa tuossa hallissa lisää tulevaisuudessa. Samassa yhteydessä mahdollisuus meidän sitten tietysti parantaa meidän tiettyjä fasiliteetteja ja halutaan niissä olla aktiivinen, että meidän kaupalliset mahdollisuudet hallissa paranee jatkossa, mutta tämä on hieno avaus, että nyt se suunnittelu toteutetaan ja me päästään aidosti keskustelemaan, mikä on Pohjantähti-areenan tulevaisuus niin kuin monipuolisen ja modernimpana niin kiekko kuin muiden tapahtumien pitopaikkana ja sitten, että se vielä on niin kuin energiatehokas rakennus, josta me kaikki voitaisiin olla tulevaisuudessa ylpeitä. Omistajarakenteessa on tapahtunut muutoksia. Haluatko niistä sanoa jotain? No joo, tällä viikolla Aina Group, joka liiketoiminta on lakkaamassa tai viimeisiä omistajuuksia siellä sitten realisoidaan, niin Pohjantähti lisäsi omistajuuttaa HPK:ssa, joka on hieno asia. Pohjantähti on vakavarainen hämeenlinnalainen yhtiö, jonka kanssa meillä on pitkä historia ja on yksi meidän pitkäaikaisimmista kumppaneista. Niin on hienoa, että tämmöinen omistajuus, jossa Aina Group on ollut hyvänä omistajana meillä, niin omistajuus säilyy Hämeenlinnassa ja Kanta-Hämeessä ja hienoa, että meidän pitkäaikainen kumppani on jatkossa myös entistä vahvempana omistajana taustalla. Varmasti saadaan heiltä apua monenlaisissa asioissa, niin kuin on saatu tähän päivään astikin. Ollaan tosi iloisia tästä muutoksesta. Kiitos Antti. Kiitos.